Mä oon tosiaan Vesa Saaristo ja työskentelen asiantuntijana täällä THL:ssä hyvinvoinnin ja terveyden edistämisen yksikössä. Ja aiheena tänään HYTE-kerroin kannustinkunnille tai virallisemmalta nimeltään kuntien valtionosuuden hyvinvoinnin ja terveyden edistämisen lisäosa. Puheenjohtaja mainitsi, että ilmoittautumisen yhteydessä sai lähettää kysymyksiä. Mä oon saanut tällaisen kysymyksen, eli kuntien HYTE-kerroin, miten sitä konkreettisesti seurataan ja milloin kuntalisä valtionosuuteen realistisesti toteutuu. No, mä vastaan tuohon loppuosaan ensin, ettei se unohdu. Eli jos kaikki menee suunnitellusti, niin HYTE-kertoimen pitäisi olla mukana, kun lasketaan kuntien valtionosuuksia vuodelle 2021. Voidaan palata tuohon alkuosaan sitten esityksen jälkeen tarkemmin, jos mä en tässä esityksessä riittävän hyvin siihen vastaa. Esitys menee pääpiirteissään niin, että mä kerron ensin vähän taustaa ja lainsäädäntöä. Sitten katsotaan, miksi tällainen kannustin tarvitaan, mitä indikaattoreita siinä on mukana ja miten se lasketaan. Ja lopuksi katsotaan näitä lukuja ihan Sotkanetistä. Ajatus kuntien palkitsemisesta ei ole uusi. Se oli kirjattuna jo vuonna 2001 2015 kansanterveysohjelmaan. Eli siellä oli tällainen maininta, että valtion rahoituksen perusteita tulisi tarkistaa siten, että siinä otetaan huomioon myös kunnan toimenpiteet asukkaiden terveyden edistämiseksi. No, aika nopeasti tämän jälkeen huomattiin, että sellaista riittävää tietopohjaa ei ole olemassa, minkä perusteella kuntia voitaisiin palkita toimenpiteistä, joten sitten vuonna 2006 STM:n toimeksiannosta Stakesiin perustettiin terveyden edistämisen vertailutietohanke, TEDBM, rakentamaan sitä tarvittavaa tietopohjaa siitä kuntien toiminnasta väestönsä hyvinvoinnin ja terveyden edistämiseksi. Ja tämän hankkeen puitteissa luonnosteltiin jo vuonna 2008 tällaista terveyden edistämiskerrointa. Se luonnos itse asiassa julkaistiin tammikuussa 2009 Tervekuntapäivillä, mutta silloin oli jo selvää, että se tietopohja ei ole riittävä, että sitä voisi käyttää minkään valtionosuuslaskennan perusteena. No, sitten vuonna 2010 julkaistiin terveyden edistämisen vertailutietokanta TEA-viisari, joka nimenomaan kuvaa sitä kuntien toimintaa väestön terveyden edistämiseksi. Eli se tietopohja lähti siinä vaiheessa karttumaan. Vuonna 2013, kun valmisteltiin valtionosuusuudistusta, joka tuli vuoden 2015 alusta voimaan, niin silloin aika ei ollut vielä kypsä tällaiselle kannustimelle, että kuntia voisi toiminnasta palkita. Mutta sitten jo samana vuonna 2015 STM:n asettama selvityshenkilötyöryhmä totesi loppuraportissaan, että tähän sote- ja maakuntauudistukseen liittyen tulisi myös kehittää kannustinjärjestelmiä, joilla voidaan tukea ja palkita kuntia, jotka ovat kyenneet parantamaan tai ylläpitämään asukkaidensa hyvinvointia ja terveyttä. Ja sitten seuraava askel olikin se, että hallituksen esityksessä 15/2017 siihen sisältyy ehdotus laista kunnan peruspalvelujen valtionosuudesta, jonka 14 pykälässä kuvataan kuntien hyvinvoinnin ja terveyden edistämisen lisäosa. Ja sitä tukee valtioneuvoston asetus kunnan peruspalvelujen valtionosuudesta. Ja sen kolmannessa pykälässä on sitten yksityiskohtaisesti kuvattu, mistä tämä kerroin muodostuu. No, miksi tällainen taloudellinen kannustin nyt sitten tarvitaan? No, hyvinvoinnin ja terveyden edistäminen on kuntien tärkeä tehtävä. Se on sitä tällä hetkellä ja se on sitä myös sote-uudistuksen jälkeen. Kuntiin jää koulutus, liikuntapalvelut, ruokakulttuuripalvelut, kaavoitus ynnä muuta. Ja nämä kaikki on vahvasti yhteydessä kuntalaisten hyvinvointiin ja terveyteen. Tällä kannustimella on tarkoitus korvata kunnille siitä hyvästä työstä aiheutuvia kustannuksia, kannustaa jatkamaan sitä työtä, jota siellä kunnissa jo tällä hetkellä tehdään myöskin sote-uudistuksen jälkeen, vaikka ne sote-palvelut on määrä siirtyä sieltä maakunnan vastuulle.
Ja lopulta siinä hyötyy myös koko maakunta, jos kunnat onnistuvat hyvinvoinnin ja terveyden edistämisessä. Eli kuntien elinvoiman kannalta on tärkeää, että kunnissa on työ- ja toimintakykyiset asukkaat. Ja sitä kautta ehkä väestön sote-palvelujen tarve ja niiden käyttö vähenee. Sote-menojen kasvua saadaan hillittyä ja sillä voi pitkällä aikavälillä olla merkitystä paitsi kansanterveydelle, niin myös kansantaloudelle. Kannustimen laskennan perusteena, tai siinä on samat kriteerit kuin valtionosuuksissa yleensäkin, eli lähtökohtana on vuosittain päivittyvä tietopohja. No, osa näistä indikaattoreista päivittyy 2 vuoden välein, mutta kuitenkin se kokonaisuus päivittyy vuosittain. Siellä on indikaattoreita, jotka päivittyy parillisina vuosina, osa päivittyy parittomina vuosina, osa vuosittain, mutta kuitenkin se kokonaisuus päivittyy vuosittain. Indikaattori pitää olla saatavissa kaikista kunnista. Se kuulostaa yksinkertaiselta, mutta ei sitä välttämättä ole. Meillä on noin 40% kunnista on alle 5000 asukkaan kuntia. Tuossa juuri junassa tullessa tarkistin, että asukasmäärällä mitattuna mediaanikunta on Pälkäne. Eli puolet Suomen kunnista on pienempiä kuin Pälkäne. Meillä on kuntia, joissa ei ole yläkoulua ollenkaan. Tuolla on muutama yläkouluindikaattori mukana ja niiden osalta on toimittu niin, että niissä käytetään sen kunnan tietoa, mihin ne lapset menevät yläkouluun. Mutta muuten kaikki indikaattorit ovat puhtaasti kuntakohtaisia. Se, missä tämä hytekerroin poikkeaa olennaisesti muista valtion osuuden määräytymisperusteista, on se, että näihin indikaattoreihin kunta voi omalla toiminnallaan vaikuttaa ja sen pitääkin pystyä vaikuttamaan niihin. Hytekertoimella on ominaista, että indikaattoreilla mitataan sekä nykytilaa että muutosta. Ja viimeisenä kohtana, että tiedon tuotannon on oltava laadukasta ja kattavaa, tarkoittaa sitä, että jos jostakin kunnasta ei saada jotakin yksittäistä tietoa, joka on tässä laskennan perusteena, niin sen osalta kunta saa sitten alimman mahdollisen pistemäärän siinä laskennassa. Tässä on kuvattu kaikessa yksinkertaisuudessaan tämä laskentamalli, eli kuntien hyvinvoinnin ja terveyden edistämisen lisäosa lasketaan keskiarvona prosessiindikaattoreista ja tulosindikaattoreista. Eli tuolla vasemmalla puolella sinisellä kuvattuna 29 prosessiindikaattoria, jotka kuvaa sitä kunnan toimintaa väestön hyvinvoinnin ja terveyden edistämiseksi ja sen toiminnan resurssointia. Ja sitten violetilla on 8 tulosindikaattoria, jotka kuvaa muutosta väestön terveydessä ja hyvinvoinnissa. Ja vaikka prosessiindikaattorit on enemmän, niin tässä ei ole mitään painotusta, vaan prosessiindikaattorit muodostaa 50% tästä lisäosasta ja tulosindikaattorit 50%. Prosessiindikaattoreista 10 kuvaa hyvinvoinnin ja terveyden edistämistä peruskouluissa. 10 indikaattoria kuvaa liikunnan edistämistä kunnassa ja 9 sitten terveyden edistämistä kuntajohdon ja kunnan keskushallinnon näkökulmasta. Ja näissä prosessiindikaattoreista mitataan sitä nykytilaa. Eli siellä on peruskoulussa mitataan poissaolojen seurantaa, tapaturmien ehkäisyä, kouluympäristön terveellisyyden ja turvallisuuden tarkastamista, kouluruokailusuosituksen toteuttamista, yhteistyötä keittiöhenkilökunnan kanssa, pitkiä liikuntavälitunteja, aktivointia koulumatkaliikuntaan ja sitten koulupsykologin, koulukuraattorin ja opettajien resurssointia. Vastaavasti liikunnassa mitataan sen työn organisointia, vastuutahojen määrittämistä, vaikutusten ennakkoarviointia, liikuntaaktiivisuuden seurantaa ja raportointia, kunnan ja yhdistysten yhteiskokouksia ja asiantuntijaelimiä, asiakaspalautekyselyjä ja kohdennettujen liikkumisryhmien järjestämistä. Ja sitten kuntajohdon osalta vastaavasti kunnan investointiohjelmaa,
tarkastuslautakunnan arviointikertomusta, kunnan toiminta- ja taloussuunnitelmaa, paikallista turvallisuussuunnitelmaa, laajaa hyvinvointikertomusta, hyvinvointikoordinaattorin nimeämistä, lapsiparlamenttia, asiakasraateja ja väestön elintapojen raportointia valtuustolle. Että jos mä nyt yritän vastata siihen alussa esitettyyn kysymykseen, niin että miten seurata, niin nämä on kaikki sellaisia asioita, mitkä pitäisi löytyä jostakin kunnan asiakirjasta, jos se asia halutaan jälkeenpäin todentaa. Tulosindikaattoreissa mitataan muutosta kunnan väestön hyvinvoinnissa ja terveydentilassa. Eli kunnat on niin erilaisessa asemassa väestörakenteeltaan, elinkeinorakenteeltaan, että me ei voida palkita niitä kuntia, joissa on jo valmiiksi terve väestö, mutta muutos parempaan voidaan havaita ja tehdä se palkitseminen sen perusteella. Tulosindikaattoreista voisin sanoa laskennasta sen verran, että tässä tosiaan lasketaan erotus kahdesta viimeisimmästä käytettävissä olevasta tiedosta ja se kuvaa sitä muutosta. Sitten koska nämä indikaattorit on osittain eri mitallisia, niin ne kaikki skaalataan asteikolle 0-100, että kaikki indikaattorit on sitten laskennassa samanarvoisia. Ja sitten vielä huomioidaan se, että jos se kunnan tilanne on jo niin hyvä, että ei voida enää edellyttää muutosta parempaa, niin silloin kunta, joka on tavoitetilassa, saa siitä indikaattorista automaattisesti 100 pistettä. Tulosindikaattoreista, siellä on 3 indikaattoria, jotka kuvaa 8- ja 9-luokkalaisia. Eli se osuus heistä, jotka kokevat terveydentilansa keskinkertaiseksi tai huonoksi, päivittäin tupakoivien osuus ja ylipainoisten osuus. Sitten siellä on koulutuksen ulkopuolelle jääneet 17-24-vuotiaat, nuorisotyöttömät, työikäisestä väestöstä toimeentulotukea pitkäaikaisesti saaneet ja työkyvyttömyyseläkettä saavat. Ja sitten ikääntyneiden osalta 65 vuotta täyttäneiden kaatumisiin ja putoamisiin liittyvät hoitojaksot. Tässä on ehkä havaittavissa pieni painotus sinne erityisesti nuoriin. Toisaalta siitä ikäluokasta on parhaiten tietoa saatavilla. Ja myöskin toisaalta ne kuntiin jäävät tehtävät painottuu aika lailla sinne lapsiin ja nuoriin. Mutta tässä on yksi selkeä kehittämisen paikka, että tuonne myöskin ikääntyneisiin saataisiin enemmän indikaattoreita. Miten rahoitus sitten lasketaan? Kaava itsessään on varsin yksinkertainen. Valtioneuvoston asetuksella määritellään terveyden edistämisen perushinta. Sillä kerrotaan kunnan asukasluku, joka sitten kerrotaan tällä hyvinvoinnin ja terveyden edistämisen kertoimella. Ja alustavissa laskelmissa se keskimääräinen kertoimen perusteella määräytyvä osuus on noin 9 € per asukas. Vaihteluväli viimeisimmissä laskelmissa on 4 eurosta 12,5 € asukasta kohden. Tätä on kritisoitu, että tämä summa on kovin pieni. Toisaalta tällä on suuri symbolinen merkitys, että siellä nyt tällainen kerroin on. Ja toivottavasti tätä jaettavissa olevaa rahamäärääkin voidaan sitten myöhemmin arvioida uudelleen. Tuosta nyt jos laskee, niin 10 000 asukkaan kunnassa vaihtelu on 40 000 125 000 euroon. Että kyllä sillä jonkin verran merkitystä on, ja te voitte miettiä, että mitä se teidän omassa kunnassanne tekisi, että pystyisikö tällä osuudella esimerkiksi palkkaan sen hyvinvointikoordinaattorin. Laskennasta en mene syvemmälle yksityiskohtiin, vaikka mieli tekisikin, koska se on kuvattu niin hyvin tuoreessa raportissa Jonna Ikonen ja kumppanit. Kuntien hyvinvoinnin ja terveyden edistämisen lisäosan laskentamenetelmäraportti löytyy tuolta julkarista, julkari.fi. Siellä on paitsi kaikki kaavat, niin myöskin havainnolliset esimerkit kaikista kaavoista. Ja myöskin viimeisimmän laskennan tulokset esimerkiksi tällaisena mukavana karttakuviona esitettynä.
kuten tuossa alussa mainitsin, niin luvut on julkaistu myöskin zotkanet.fi verkkopalvelussa. Ja nyt mä voisin näyttää, miten ne sieltä helpoiten löytää, jos mä pääsen tänne koneelle. Näyttäisi toimivan. No siinä hakulaatikko houkuttelee kirjoittamaan jotain. Kyllä se sitäkin kautta löytyy. Mutta mä näytän nyt vaihtoehtoisen tien täältä luistelijoiden kuvan kautta. Eli siellä on aihealue hyvinvointi, terveys ja toimintakyky. Sitten kun klikkaa, niin avautuu. Siellä ylimpänä näkyy hytekerroin. Ja sen alla tulosindikaattorit, prosessiindikaattorit ja hytekertoimen laskelma. Tulosindikaattoreiden alta avautuu vielä erikseen alkuperäiset tulosindikaattorit, eli ne alkuperäiset tiedot, jotka siinä laskennan takana tulospuolella ovat olleet. Ja näistä myöskin ne mainitsemani skaalatut erotukset, joita sitten käytetään siinä, kun lasketaan sitä tulospuolen keskiarvoa. Sitten täältä löytyy myös prosessiindikaattorit vastaavalla tavalla. Perusopetus omana kokonaisuutenaan. Liikunta. Ja kuntajohto omanaan. Sitten mikä on varmasti se mielenkiintoisin, on tämä varsinainen laskelma. Täällä on 4 indikaattoria. Siellä on tulosindikaattoreiden keskiarvo, prosessiindikaattoreiden keskiarvo, sitten hytekerroin asteikolla 0-100 ja hytekerroin euroina asukasta kohden. Ja mä valitsen tästä nyt kaikki. Sen jälkeen pitää valita alue. Otan siihen nyt kaikki kunnat samalla tapaa. Ja sitten se kaikista tärkein valinta otetaan vuodeksi 2018. Muuten ei saada mitään lukuja näkyviin. Tulostaulukko näyttää lähtökohtaisesti tältä. Suosittelen, että tässä vaihtaa aina riville vain yhden muuttujan, niin se on helpompi hallita. Ja sitten kun vaihdetaan vielä tuolta indikaattori ja alue keskenään, niin pitäisi saada jo suhteellisen mukavan näköistä tulostusta. Näin. Ja no ei me nyt yritä vielä tähän taulukko näkymään, koska täältä voi myös valita ne tulokset kartalle. Näyttää hyvin paljon samalta kuin tuossa menetelmäraportin kuvio. Eli täältä voi vaihtaa sitten prosessiindikaattorit tai tulosindikaattorit tai sen hytekertoimen keskiarvon. Aplodit Vesalle, aivan unohtu.